Heppetirallaan heippa! Mun nimi on Lottarotta ja tämän videon aiheena on ensimmäinen video. Ja tässä videossa mä piirrän mun uuteen vihkoon, jonka mä sain eilen. Ja mä en oo siis tähän piirtänyt mitään, joten katsotaan mitä siitä tulee. Ja tää on sellainen tää kansi, et sen takia mä halusin tän, koska tää on kiva. Mutta joo, ei siitä hypistä enempää. Ja muuten, pieni asia vielä. Kattokaa tuolta kuvauksesta yksi asia, mutta mennään jo videoon. Elikkäs mä piirrän ekaksi nämä kaikki lyökynällä. Ja sitten voi kumittaa, jos menee pilalle. Mutta kaksi pitää suunnitella, mitä mä teen sille. Mä en hirveästi tykkää käyttää niitä tarroja, joita tulee täällä mukana. Niin joten mä en nyt käytä niitä, koska mä yritän aina säästää niitä sen takia, että sitten jos mä haluan niitä oikeasti käyttää, niin sit mä vasta käytän. Mut kun nyt tän videon aiheena on piirtäminen, niin nyt mä sit piirtän. Ja voin sanoa, en ole mikään maailman paras piirtäjä, joten joo. Eli me tehdään tälle teepaita. Mitenköhän siitäkin tulee, mutta joo. Tää meni jo melkein pieleen. Oi, se meni pieleen todellakin. Tästä tulee kyllä todella pitkä video. Kekkasin. Mä teen sellaisen tiedäks, että tähän sellainen niinku toppi. Niin kuin sellainen. Ja sit tonne tulee se teepaidan se juttu. Ei ku toisinpäin. Sillä tiedäksä. Niin kuin, tai tiedäks te? Niin, että siinä tulee sellainen niinku, tiedäksän koko ajan, sellainen niinku, tohon tulee sellainen olkain. Mutta pikku. Eli tää saa kelvata, en jaksa enää ei. Toi kulma on kuitenkin niin ärsyttävä, että minä en jaksa katsoa sitä tämän videon ajan, joten tämä on nyt paljon parempi, eli nyt mä en enää korjaa tätä, joten älkää tulko sanomaan yhtään mitään, että tuo ruma, miksi et sinä korjaa niitä paremmin, mutta nyt piirretään sitten sille farkut. Mitäköhän tapahtuisi, jos tässä ei olisi näitä juttuja, niinku malleja valmiiksi. Siinä olla kauniit farkut. Mutta nyt mä teen sitten korkokengät, että mitäköhän siitäkin tulee. Kuten huomatte, en ole mikään maailman paras piirtäjä. Että joo. Paras tähän mennessä. Korjasin noita korkkeja pikkasen, koska mä halusin tommosen niin kuin koron, joka on siinä kengässä kokonaan, enkä sellaista yhtä korkoa. Erikseen. Mitä ihmettä? Siis mä en tiedä. Mä en tiedä, mikä sen nimi on. Mutta toi näyttää vähän ärsyttävältä. Mutta. Ensinnäkin me tarvitsemme hiukset. Ja toiseksi me tarvitsemme väriä tähän. Eli ensiksi teemme hiukset ja sitten väritämme sen. Eli että ne hiukset näyttäisi hienommalta, kun ne värittää, niin mä teen sen tosi himmellä. Eli joo, älkää ihmetelkö.
Mä en siis osaa edes piirtää hiuksia, että olen hirveä piirtämään. No ei tästä nyt tullutkaan mikään hirveän himme. I don't care. Veikkaan, että nyt siellä kameran takana just kaikki on silleen, kuinka kauan tämä vielä kestää. Tämä on kirkasta. Mikä toi on? Elikkäs tuossa on nuo hiukset. Eli mitkä on maailman parhaimmat. Mutta nyt me rupeamme värittämään. Hiukset tulevat olemaan ruskeat. Kumpi ruskea käy? Tuo vai tuo? Kumpi? Tuo. It's brown. Really brown. Otan mä kaksi. Katsotaan se pikkasen. Kai se on hyvä. Joo. Hetkonen. Elikkäs mä katoin kumpi oli sellainen, koska se toinen ruskea on semmoinen vähän punertava. Eli joo. Eli tää on se lopputulos. Elikkäs kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkasitte. Ja nähdään ensi jaksossa. Heippa! Miten videossa. Joten heippa!